Miikan kirjeessä sanotaan näin, että kaikki heidän syntinsä sinä heität meren syvyyteen. Ja mä oon pohtinut myös tätä häpeää ja syyllisyyskäsitettä sen tähden, että sielun vihollinen pyrkii meidän elämässämme, kun se tarkkailee meidän elämää ja niitä valintoja, joita me tehdään päivittäin. Ja jos se huomaa, että me ollaan epävarmoja joidenkin valintojen suhteen, niin se tulee heti sen jälkeen ja syyttää sinua siitä. Ja sen jälkeen sä koet syyllisyyttä ja häpeää. Ajatellaan, että taas tuli sanottua pahasti sinne toiselle. Ja voi että, ja loukkaantukohan se. Ja nyt sitten me koetaan paljon syyllisyyttä ja häpeää. Monta kertaa voi olla niin, ystävää, että Jumalan henki ohjaakin sua profetaalisesti. Ja olet sanonut jollekin profetaalisia sanoja, jotka on herättänyt, jotka on pysäyttänyt, mutta sinä koet syyllisyyttä sen jälkeen, kun vihollinen tulee siihen sanoa, että nyt menit mokaamaan. Ja jos meillä sattuu olemaan vielä semmoisen häpeä ihmisen identiteetti tai ihmisen, jolla on yliherkkä omatunto, sitä on helppo syyllistää. Ja syyllinen uskova on aika pitkälle toimintakyvytön uskova. Koska se ei uskalla astua esiin, se ei uskalla olla rohkea, koska sillä on koko ajan sellainen niin kuin, syyllinen omatunto ja vähän sellainen vaikea tila. Ja tähän vihollinen pyrkii meitä viemään. Ja jos me oivalletaan ja ymmärretään, mikä on meidän asemamme Kristuksessa todella, ja me saadaan siitä semmoista taivaallista valoa, niin silloin me käsitetään, että sillä ei ole oikeutta syyttää enää minun uutta sisäistä ihmistäni sitä, mistä Teija puhuu tänään, koska se on vailla syyllisyyttä ja vailla häpeää. Se on meidän perusta, se on se perusta, josta me ponnistetaan joka aamu. Ja kun sä nouset aamulla ylös, niin sä voit sanoa ensimmäinen, että mä oon Jumalan lapsi, enkä mä oon ehtinyt tehdä yhtään syntiä vielä tänä päivänä. Eikö se siitä hyvä lähteä liikkeelle? Muista tää huomenna aamulla, kun heräät, ensimmäisenä avaat silmät ja sä nouset ylös. Ei yhtään syntiä vielä tänään nyt. Mutta siihen se sitten voi alkaa, jollei valvo tilansa. Kaikkien syntiä sinä heität meren syvyyteen. Se on todella meidän asemamme. Ne on jo heitetty, mutta niitä voidaan pitkin päivää heittää, kun me tunnustamme syntimme. Ihmisen kolme perustarvetta. Ja nämä on, jota joka ikinen ihminen, jokainen uskovakin kaipaa omassa elämässään, on ensinnäkin perusturva. Jos meillä ei ole ollut perusturvaa lapsena, ja me ollaan saatu olla perheemme mustia lampaita, ja aina syytetty, ja jos oot ollut, niin kuin minäkin olin vanhin veljeksistä, kolme veljeä, ja kaikkein vilkkain, ja aina kurmootin niitä nuorempia veljiä siinä, niin minä olin se, joka ensimmäisenä selittää. Jos joku oli tehnyt jotain mennyt rikki, niin varmuuden vuoksi mua läheskin tietysti. Mutta en ole yhtään katkera siitä, koska olen kaikkein villein ollut. Mutta kuitenkin mulla on ollut hyvät vanhemmat ja mulla on ollut perusturva, mutta kaikilla ihmisillä ei ole ollut tätä. Ja jos perusturva puuttuu, niin silloin ihminen kokee olevansa uskovienkin yhteydessä aina sillä tavalla, että hyväksytäänköhän mua nyt tänne. Että kuulunkohan minä tähän. Ja toinen onkin tämä perustarve se, että ihmisellä on tarve kuulua johonkin. Harva meistä on semmoinen erakkoluonto, joka haluaa vaan asua yksin tuolla jossakin ja ei halua asua lähellä toisia ihmisiä. Useimmat ihmiset kaipaa yhteisöä ja yhteyttä. Ja me tiedetään se, että sen takia on niin hirveän paljon erilaisia yhdistyksiä. On keukoama yhdistystä, on liikavarma yhdistystä ja kaiken näköisiä yhdistyksiä. Jos jollakin on joku vaiva, niin se ajattelee, että vau, mulla on tämmöinen vaiva, että nyt täytyy kerätä porukka ympäri, että me voidaan jakaa kokemuksia. Ja se on ihan hyvä asia. Mä en ollenkaan sanoa niitä vastaan. Mutta mä oon ajatellut sitä, kuinka Jumalan seurakunta vastaa kaikkiin näihin tarpeisiin. Se vastaa kaikkiin näihin tarpeisiin. Myös se, että yksi ihmisen perustarve on se, että ihmisen täytyy kokea, että minun elämälläni on merkitystä. Se, mitä minä teen, on hyödyllistä. Jos ihminen ei koe näin, niin se turhautuu elämässään. Se masentuu ja se turhautuu ja se kokee, että ei tässä ole mitään järkeä.
Ja sen takia on erittäin tärkeää oivaltaa se, mikä on niin kuin elämän tarkoitus. Jokaisella täällä olevallakin, meidät on luotu tiettyä tarkoitusta, tiettyä tehtävää varten. Ja vasta sen jälkeen, kun me ollaan tultu uskoon, niin oikeesti meidän elämällämme on tarkoitus ja meidän elämällämme on hyötyä jollekin toiselle. Kun Jeesus asuu kerran sinussa, niin on mahdoton ajatus, että sun elämälläsi ei olisi merkitystä enää sen jälkeen. Sillä on valtava merkitys, koska itse Kristus on tullut asumaan meihin. Hän tuo turvallisuuden sinulle, hän tuo sen perusturvan. Jos sulla ei ollut sitä turvaa lapsena, niin sinä saat Kristuksessa uuden elämän, uuden lapsuudenkin. Ja kun tämän oivaltaa, että hän tuo sen perusturvan, ja kun ihminen oppii todella kaikesta sydämestään turvaamaan Jeesukseen, hän löytää turvan. Ja siellä sanotaankin, että täydellinen rakkaus karkoittaa pelon. Kun pääsee uppoutumaan syvemmälle ja syvemmälle Kristukseen, se karkottaa pelkoa. Ja jos joku halvaannuttaa ihmistä, niin se on pelko. Pelko todella, ihmispelko panee Paulan sanoo Raamattu, ja me tiedetään se, että jos ketkä niin suomalaiset on kansaa, jotka todella tarkkaan miettii asioita ennen kuin, ja miettii, että mitä naapuri sanoo ennen kuin ne tekee päätöksiä. Eli sillä on merkitystä, ystävät, että jos me, tietysti luonne vaikuttaa hirveän paljon, mutta kyllä tämä suomalaisuuskin vaikuttaa. Nämä on ne perustarpeet ja seurakunta vastaa näihin ja meidän suhteemme Kristukseen antaa ratkaisun kaikkiin näihin ja se on erittäin, erittäin tärkeä asia. Ja sen takia, jos minä koen, että mä olen saanut syntini anteeksi, mä haluan puhua tänään meidän asemasta Kristuksesta ja Kristuksessa, mutta ennen kaikkea siitä näkökulmasta, että jos me olemme saaneet syntimme anteeksi, että me voimme kokea sen oikein elämässämme, että minä olen vapaa. Sä varmaan muistat sen hetken ja tilanteen, kun sä tulit uskoon ja sä koit todella itse syntiseksi ja syylliseksi. Ja kun sillä hetkellä, kun sä tunsit, että Jumala vapautti, sä tulit uskoon, niin muistatko sen ilon, miltä se tuntui, kun sai syntinsä anteeksi? Se on aivan mahtava tilanne, aivan mahtava hetki. Mullakin oli valtava syyllisyys, kun mä tulin uskoon. Valtava sellainen syntikuorma ja aika suuri Jumalan pelko. Ja mä muistan, kun mä sain syntini anteeksi, niin se oli todella valtava hetki elämässä. Nyt kun me katsotaan roomalaiskirjeen 4. lukua jae 6, tämä on aika vaikea kohta, nimittäin mä kohta kerron, minkä takia tämä on niin vaikea kohta. Mä olen nimittäin kuullut maailman kuuluja saarnaajia, jotka julistaa tästä asiasta ja ihan eri tavalla, ja mä kerron kohta miksi, mutta mä luen ensin näin tästä vähän. David ylistää autuaksi sitä ihmistä, jolle Jumala lukee vanhurskauden ilman tekoja. Autuaat ne, joiden rikokset ovat anteeksi annetut ja joiden synnit ovat peitetyt. Oletko pysähtynyt koskaan miettimään, että kuinka voi olla samaan aikaan kaikki rikokset anteeksi annettu, mutta kuitenkin jotkut synnit on vain peitetty? Tuossa sanotaan, että autuaat ne, joiden rikokset ovat anteeksi annetut, ja ne, joiden synnit ovat peitetyt. No miten voi olla samaan aikaan niin, että on saatu synnit anteeksi, ja samaan aikaan niin, että jotkut synnit on vaan peitetty? Ja tämä on se ongelma, joka on tuottanut päävaivaa monille teologeillekin, että miten tämä voi olla mahdollista, miten samaan aikaan voi olla näin. Me tiedetään, että vanhan liiton aikaan syntejä ei ollut poistettu, vaan vanhan liiton aikaan synnit oli vaan peitetty, koska Jeesus ei ollut vielä sovittanut ihmiskuntaa. Mutta nyt kun Jeesus on sovittanut ihmiskunnan, niin hän itse asiassa poisti, hän ratkaisi sen syntikysymyksen kerta kaikkiaan. Ja hän poisti ne synnit, mutta sitten siltikin on olemassa juliste, jotka sanoo näin. Minä olen saanut vain ne synnit anteeksi, jotka minä olen tunnustanut. Eli taas sitten tulee toinen julistaja, joka sanoo näin, me olemme saaneet eiliset synnit anteeksi, tämänpäiväiset synnit anteeksi ja myös huomiset synnit anteeksi.
Ja nyt kun mä kysyn teiltä, että mitä mieltä olette tässä, että ollaanko me saatu myös huomiset synnit anteeksi, vai olemmeko me saaneet vain ne synnit anteeksi, jotka me olemme tunnistaneet ja tunnustaneet? Kumpi on totta? Joo, molemmat väitteet ovat totta. Kaikki synnit poistettiin ristillä, kyllä. Ja Kristuksessa, kun me olemme, meidän sisäinen ihminen on yhtä Kristuksessa, siinä ei ole olemassa enää syntiä. Ja sen tähden meidän uusi sisäinen luomuksemme, joka on yhtä Kristuksessa, se on saanut kaikki synnit anteeksi, siitä on poistettu kaikki synnit jo. Ja sen takia, muistan kerran, kun mä saarnasin, taisi olla Helsingin Sionissa miehestä vailla menneisyyttä. Aki Kaurismäki, en ole nähnyt sitä filmiä, mutta muistan sen filmin nimen, mies vailla menneisyyttä. Sinä olet mies, sinä olet nainen vailla menneisyyttä. Täällä nimittäin sanotaan näin, pohditpa tätä. Hebrealaiskirja 7 puhuu Melkisedekistä, Saalemin kuninkaasta, Jumalan korkeimman papista, joka meni Abrahamia vastaan. Ja hänestä annetaan tällainen kuvaus. Hän oli mies, jolla ei ole isää, ei äitiä, ei sukua, ei päivien alkua, eikä elämän loppua, mutta joka Jumalan poika on verrattava, hän pysyy pappina ikuisesti. Sinä olet myös tämmöinen. Kristuksessa meillä ei ole isää, ei ole äitiä, nyt puhutaan luonnollisesta isästä, luonnollisesta äidistä. Me ollaan uusia luomuksia, niin tämä uusi luomus ei ole syntynyt sinun isästä sekä äidistä, vaan se on syntynyt Jumalasta. Ja sen takia sillä ei ole alkua, eikä sillä ole loppua. Me olemme iankaikkisuusolentoja nyt Kristuksessa, jossa ei ole syntiä, ei tahraa, eikä ryppyä meidän sisäisessä ihmisessä. Valitettavasti tähän ulkoiseen ihmiseen tulee kyllä tahroja ja ryppyjä. Vuosi vuodella tulee enemmän ryppyjä. Miehet ei ole niin kiinnostuneita niistä, mutta naiset joskus ovat. Onko ihan väärässä? Kyllä se oli vielä armollinen. Mutta sitten me tutkitaan näitä asioita vähän enemmän nyt ja käytännössä, koska Daavid ylistää autuaksi sitä ihmistä, jolle Jumala lukee vanhurskauden ilman tekoja. Ja vanhurskaus tarkoittaa sitä, että sinä kelpaat Jumalalle. Ja me kelpaamme Jumalalle vain ainoastaan, jos meidän syntimme on kaikki anteeksi annettu, mutta myös peitetty. Ja nyt tämä peitetty käsite on tuottanut joillekin päävaivaa ja mennään vähän eteenpäin ja tutkitaan sitä. Nimittäin David jatkaa vielä täällä ja sanoo näin, että autua se mies, jolle Herra ei lue syntiä. Ja toi kohta äsken, mikä mä luin sen roomalaiskirjeen kohdan, käytetään kahta eri sanaa. Toinen on anomia, rikos, ja toinen tarkoittaa, toinen on hamartia. Ja hamartia on yhtä kuin hairahdus. Ja kerran mä näin sellaisen, mä oon voinut kertoakin täällä sen tikkataulun näyn. Onks mä kertonut teille sen tikkataulun näyn, mikä mä näin? Ei. Suomalaisille kelpaa tikkataulun näky. Se oli erittäin valaiseva näky. Nimittäin se kuvaa juuri sitä meidän päivittäisen tilaa. Eli mä näin tikkataulun ja mä näin käden ja miehen, joka heitti tikkaa. Ja se heitti lakkaamatta. Koko aika heitti tikkaa. Aina sen käteen tuli uusi tikka ja se heitti. Ja ensin ne tikat meni taulun ohitte. Mutta se jatko vaan, se ei luovuttanut ja se alkoi menemään pikkuhiljaa osumaan tarkemmin ja tarkemmin. Ja lopussa se osui kymppiä koko aika. Ja tämä on meidän hengellinen vaellus, jos me halutaan pysyä lähellä Jeesusta. Jos me mokaillaan, jos me puhutaan ihmisille vähän huonosti ja loukataan ihmisiä, ja jos me käyttäydytään epäsopivasti ja meidän omatunto syyttää meitä sen jälkeen, niin siitä huolimatta me ei saada niin kuin lannistua, vaan muista se, että sä uudelleen ja uudelleen yrität. Ja sä ajattelet, että okei, nyt tuli vähän loukattua, mutta menenpä pyytämään anteeksi ja tunnustanpa syntini ja yritänpä uudestaan. Ja tämä on se, mitä Jumala haluaa sinulta ja minulta. Että jos me epäonnistutaan, jos me langetaan, niin ei anneta periksi, vaan koko ajan pyritään uudestaan ja koko ajan pyritään kymppiin. Koko ajan pyrin heittämään kymppiin. Aina sulla on tarkoitus se, että mä pyrin täydelliseen suoritukseen.
Mutta jos uskovalla on semmoinen näkemys itsestään, että mä oon surkea kurja, matomattomies, mä oon looseri, ja on tarkoituskin se, että mä en koskaan onnistu missään, vaikka mä sen takia pyrikään osumaan kymppiin, mulle riittää se ykkönen. Mulle riittää, että mä heitän siihen ykkönen, ja se riittää. Ja sitten ihminen saattaa ajatella, että jos mä nyt sitten epäonnistun tai käyttäydyn väärin jossain, niin minkä mä sille voin, kun mä oon näin kurja surkeen looseri. Jos ihmisellä on tämmönen näkökanta itsestään, niin se ei ole Jumalan tahdon mukainen. Koska Jumala tahtoo, että sä tähtää kymppiin. Koska Jeesuksen kanssa me voidaan osua kymppiin. Uskotko tämä? Kun sinä heidät tikkaa, niin tämä on Jeesuksen käsi, koska Jeesus asuu sinussa. Ja se on Jeesus sisällä. Mä kerron muuten näin erikoisen näin. Mä ikään kuin olin rukouksessa ja näin miehen, joka oli kirjoituspöydän äärellä ja kirjoitti siinä. Ja mä näin, että Jumalan henki, valkoinen hahmo, oli tämän miehen ympärillä päällä ja se ohjasi tämän miehen kirjoittamista. Ja tämä niin kuin rohkaisi mua valtavasti, että hei, hän on kaikissa mukana koko ajan. Ja sitten toisen näki kerran yksi, nyt mä tarvin koekaniinia ja mä käytän vaimoani siinä. Näin. Hänellä on pikkusen jalka kipeä, mutta mitenhän. Eräs veli näki sellaisen näyn yhdessä kokouksessa. Tämä on näin, joo. Ja se oli sellainen näky, että hän näki minut ja näki, että sisällä oli kultainen mies, mutta ulkopuolella oli savi-ihminen. Ja se savi-ihminen kahlitsi tätä sisällä olevaa kultaa näin, niin kuin minä tätä sisällä olevaa kultaa niin tässä kahlitsin. Mutta sitten hän näki näin, että kun minä uskossa lähdin siunaamaan ihmisiä, niin tämä kultainen mies lähti liikkeelle ja savi-ihminen jäi seisomaan siihen. Ja sitten kun se oli siunannut uskossa ja mä palasin takaisin, niin se savimies otti taas otteen. Ja tämä oli todella opettavainen ja valaiseva näky. Kun sinä toimit uskossa Jumalan hengen ohjaamana, sinussa oleva sisäinen ihminen lähtee liikkeelle ja voi toimia täysin synnittömänä, olla täysin Jumalan hengen ohjauksessa. Mutta sitten taas kun se innoitus menee ohi ja tuu takaisin, savi-ihminen ottaa otteen. Tämä opetti mua hirveästi tämän. Okei, mennään eteenpäin. Toinen Samuelin kirja kertoo miehestä nimeltä Mefiboset. Toinen Samuelin kirja 9.13. Ja tässä on erittäin tärkeä pointti sen tähden, että tämä Mefiboset tarkoittaa häpeän karkoittaja. Mies nimeltä häpeän tai epäjumalan karkoittaja. Ja tämä oli Joonatanin poika. Ja Joonatanin poika oli itse asiassa niin köyhä, että hän asui jossakin maakirin Ammielin pojan talossa Lodebarissa. Ja Lodebar tarkoittaa ilman viheriäisiä niittyjä oleva. Asui vielä ihan surkealla paikakunnalla, jolla siis jollakin semmoisella paikakunnalla, millä ei ole paljon mitään arvoa. Ja David kerran rupesi miettimään, että onko Saulin suvusta enää jäljellä ketään, jolle minä voisin tehdä laupeuden Joonatanin tähden. Koska David oli tehnyt liiton Joonatanin tähden ja David oli luvannut, että hän ei koskaan tule hävittämään yhtäkään persoonaa tästä Joonatanin suvusta, vaan sen liiton tähden Joonatanin jälkeläiset tulee aina olemaan Daavidin suojan alla. Ja tässä on vertauskuva siitä, että tämä Joonatan, joka oli kuninkaan poika, on tässä Jeesuksen esikuva. Koska Jeesus ja hänen poikansa, hänen lapsensa, joita me ollaan Jumalan lapsia, tässä puhutaan siitä, kuinka David kuningas haluaa tehdä armoteon Joonatanin pojalle. Ja mä tuon joitakin tärkeitä ajatuksia tästä esiin. Kuningas kysyy, eikö Saulin suvusta ole enää jäljellä ketään, jolle minä voisin tehdä Jumalan laupeuden? Siipa vastasi kuninkaalle, vielä on Joonatanin poika, joka on rampa jaloista. Ja nyt tämä on erittäin tärkeä ja mielenkiintoinen kohta sen takia, että tämä Joonatanin poika, joka oli köyhä, tunnettiin siitä, että hän on rampa.
Jos me ajatellaan ketä tahansa ihmistä, jos se juttelisi, niin ai niin se naapurin Erkki, se joka ontuu niin pahasti. Tai että ihmisen identiteetti on semmoinen, että se ontuu. Tai puhutaan siitä ja siitä ihmistä, se on sokea tai se on kuuro. Te huomaatte sen, että hyvin helposti meille ihmisille voi tulla niin, että me tunnistamme ihmisen jostakin fyysisestä vajavaisuudesta. Tai jostakin, ai niin se ihminen, joka osaa ollenkaan käyttäytyä. Tai jotain vastaavaa. Me tehdään tämmöisiä luokitteluja hyvin helposti. Ja Joonatanin poika oli rampa jaloistaan. Kuningas kysyi häneltä, missä hän on, Siiba vastasi kuninkaalle. Hän on maakiri Ammielin pojan talossa Lodebarissa. Niin kuningas David lähetti noutamaan hänet maakiri Ammielin pojan talosta Lodebarista. Kun Mefiboset, Saulin pojan Joonatanin poika, tuli Davidin tykö, lankesi hän kasvoillensa ja osoitti kunnioitusta, niin David sanoi Mefiboset. Hän vastasi, tässä on palvelijasi. David sanoi hänelle, älä pelkää. Miksi? Siksi, koska yleensä kuningas hävitti aina kaikki vastustajansa, tuhosi ne perin pohjin, ettei sieltä nouse yhtään sellaista henkilöä, joka yrittää kaapata vallan. Mefiboset ilman muuta ajatteli, että nyt David tuhoaa hänet, nyt tämä on hänen kuolinpäivänsä. Ja hän tuli siihen ja hän ajatteli, että okei, hän joutuu katkaisuhoitoon. Kun David sanoo heti, että älä pelkää, sillä minä teen sulle laupeuden isäsi Joonatanin tähden. Me voidaan kuvitella itseämme tässä. David on ikään kuin Jumala, ikään kuin kuningas. Ja Joonatan on tämä kuninkaan poika niin kuin Jeesus. Ja me olemme tämä Mefibosetin osassa tässä näin. David haluaa osoittaa laupeuden sen liiton tähden, jonka David oli tehnyt Joonatanin kanssa. Jeesus on tehnyt liiton isän kanssa ja myös meidän kanssamme Golgatalla, ja sen tähden hän tekee meille armosta tämän laupeuden teon. Minä palautan sinulle isoisesi Saulin kaiken maaomaisuuden, ja sinä saat aina aterioida minun pöydässäni. Niin tämä kumarsija sanoi, mikä on palvelijasi, että sinä käännyt minunlaiseni koiran raadon puoleen. No nyt sitten, jos me ajatellaan suomalaisia, niin jos sä pohdit itseäsi, niin ja mä oon monessa paikassa kysynyt ihmisiltä, että mitä sä ajattelet itsestäsi, oletko sinä hyvä vai paha? Ajatteletko sinä, että sä oot mieluummin koiran raato vai Jumalan lapsi? Kumpi sä oot? Oletko sä koiran raato vai Jumalan lapsi? Monet on sitä mieltä, että mä oon koiran raato. Ja jos joku ajattelee sitä, että mä oon koiran raato, niin kuin Mefiboset ajatteli, että kun hän ontui, kaikki halveksi häntä, hän ontui, hän oli entisen kuninkaan Saulin pojanpoika, hän oli häpeällisessä tilassa, hänellä ei ollut edes omaa taloa, ei ollut mitään asemaa ja kaikki halveksi ja hän koki olevansa tällainen. Niin tämmöinen henkilö ei juurikaan pysty tuomaan esiin elämässään mitään sellaista, mikä veisi hänen asiaansa eteenpäin. Tai jos ajatellaan uskovista, niin tämmöinen henkilö, joka häpeää itseään tällä tavalla, joka on niin kuin häpeä ihminen, hän ei pysty viemään Jumalan valtakunnan asiaa eteenpäin. Sen tähden, että tämä häpeä ja tämä identiteetti, mikä hänellä on, se rajoittaa häntä niin paljon. Ja mä toivon ja mä haastan sinua oikeasti pohtimaan, että ajatteletko sinä itsestäsi niin, että mä olen syntinen kurja, vai ajatteletko sinä itsestäsi niin, että minä olen Jumalan lapsi? Nyt kun me nähdään tämä, mitä David armosta tekee tälle Mefibosetille, hän alkaa armosta karkottamaan Mefibosetin häpeää. Hänen nimensä on häpeän karkoittaja, mutta hän ei ollut pystynyt karkottamaan itsestään sitä häpeää omin keinoin, omin voimin. Mutta David antoi hänelle kyvyn ja keinon, millä karkotetaan Mefibosetin häpeä. Davidille ei ollut kyllä ortopedeja paikalla, että olisi voinut oikaista kaverin jalkoja, nimittäin se oli lapsena tiputettu, kun oli tämä Joonatanin palvelija oli pelästynyt, kun David oli tullut kuninkaaksi, oli ottanut tempasun Mefibosetin kainalalla, mutta lapsi oli pudonnut, silloin meni jalat poikki ja todennäköisesti meni luutunut aivan väärin. No siihen aikaan ei pystytty tekemään lastotta, ei pystytty tekemään mitään, kaveri oli jäänyt ontumaksi.
Mutta David pystyi tekemään jotakin paljon enemmän kuin lastottaa hänen jalkansa uudestaan tai oikaisee hänen jalkansa. David pystyi sellaisella asialla, että hän sanoi, että Mefiboset saa tästä päivästä eteenpäin niin aina aterioida minun pöydässä. Kun hän alkoi aterioimaan kuninkaan pöydässä, niin hänen itsetuntonsa alkoi kohenemaan. Hän alkoi näkemään, että hänessä on jotakin arvoa todella. Kun hän oli tähän asti nähnyt, että hän on koiran raato, niin kuninkaan pöydässä hän alkoi näkemään, että hei, tässä mä istun ja tossa on Daavid ja tossa on profeetta Naatan ja tossa istuu Daavidin urhoja ja yksikin niistä tappoi 700 miestä yhden taistelun aikana ja valtavia Jumalan sotilaita ja minä istun tässä näin oman kainalosauvani kanssa. Ja minä saan tässä aterioida kuninkaan pöydässä, alkoi itsetunto kohoamaan ihmeellisellä tavalla. Ja pointti on tässä se, että myös sinulla on paikka kuninkaan pöydässä. Myös meillä on mahdollisuus aterioida kuninkaan pöydässä. Samassa pöydässä, missä istuu Abrahami, siellä istuu Iisakki ja siellä istuu Noa ja kaikki ne muut. Se pöytä ulottuu tuolta ylhäältä tänne tähän tänä iltana, uskotko sen? Se on tosi iso pöytä. Ja meillä on oikeus aterioida tässä. Ja sen aterian tarkoitus on karkottaa meistä häpeä ja syyllisyys kokonaan pois. Ja jos sinä onnut molempia jalkojas, onnut ihmisten suuntaan, onnut Jumalan suuntaan, niin syö enemmän. Syö enemmän! Pyydä tupla-annos broileria! Sano, että herra, mä tarvitsen lisää, mulla on hirveä nälkä. Anna kalkkunaa ja anna, no possua siinä pöydässä ei ole. Mutta broileria on ja nautaa on ja kaikkia näitä eläimiä, jotka märehtii. Onks kalaa? On, ehdottomasti kalaa. Säkin pyydä vaan paljon kalaa. Eli tää on juuri se, että David palautti tälle Joonatalle koko hänen isoisänsä Saulin kaiken maanomaisuuden. Alkoi riemuvuosi Mefibosetille. Ja sillä hetkellä, kun me tultiin uskoon, alkoi meidän riemuvuotemme. Riemuvuoteen kuului, että ihminen vapautui veloistaan. Ihminen sai kadotetun suku- ja maanomaisuutensa takaisin ja hän vapautui orjuudesta. Tämä kaikki on annettu meille. Me ollaan nyt orjuudesta vapaa. Ja häpeä ja syyllisyys on mitä painta orjuutta. Ja pelko on hirveän orjuuttava, eikö olekin? Ja Jumala on vapauttanut meidät kaiken tästä. Sinun ei tarvitse tuntea häpeää ja syyllisyyttä sen tähden, koska sinä olet uusi luomus, joka on yhtä puhdas ja pyhä kuin Kristus. Kun isä katsoo sinua, hän näkee vain ja ainoastaan sen uuden sisäisen ihmisen. Mutta vihollinen näkee meissä olevan lihan ja me näemme myös toinen toisissamme olevan lihan. Ja me ihmisenä voidaan syyllistää toinen toisiamme ja takuulla sieluvihollinen syyllistää meitä, jos me vähänkin onnutaan, vihollinen tulee syyllistää meitä heti. No mitä meidän pitää sanoa, kun vihollinen alkaa syyllistää meitä, että no niin, taas sä lankesit, taas sä on. Sun pitää sanoa, lisää broileria, mä tarvii lisää ruokaa, mun tarvii vahvistua, mun tarvii saada lisää broileria ja lisää kalaa, että mä onnu vähemmän, eikö niin? Se on ainoa ratkaisu. Ja Daavid tarjosi juuri tämän ratkaisun siellä, lisää broileria. Ja Mefiboset taas oli Jerusalemissa, koska hän aina söi kuninkaan pöydässä ja hän ontui kumpaakin jalkaansa. Ei loppunut ontuminen, mutta itsetunto koheni. Ja se on se numero ykkönen, että me aletaan näkemään se oma asema. Hänen asemansa oli tästä eteenpäin, hän oli kuninkaan poika. Sitä ennen hän oli koiran raato. Koiran raato yhtäkkiä muuttui kuninkaan pojaksi. Eikö se ole ihmeellinen tämä raamattu? Pystyi muuttamaan koiran raadon kuninkaan pojaksi. Me oltiin kaikki koiran raatoja, niin me tultiin uskoon. Me oltiin koiran raatoja, mutta me emme ole enää koiran raatoja. Jos joku uskova sanoo, että minä olen yhä koiran raato, niin silloin hän vaan näkee oman lihansa. Ja miksi ihmeessä meidän pitää katsella omaa lihamme? Meidän pitää naulita omaa lihamme ristille. Ja meidän pitää suostua kuolemaan sille. Meidän pitää itse asiassa nitistää oma koiranraatomme. Ja pistää se ristille.
Yksi pointti on vielä, minkä mä huomasin, kun mä tutkin tätä sanaa, nimittäin täällä sanotaan näin, toinen Samuelin kirja 5:8, kun Daavid oli valloittamassa Jerusalemia, niin hän sanoi, että hän puhui, mä otan sen vielä esiin, koska se on, on aika tärkeä, toinen Samuel 5:8, nimittäin Daavid itse sanoi tällä tavalla näin. Daavid sanoi sinä päivänä, jokainen, joka surmaa jebusilaisen ja tunkeutuu vesijohdolle asti, kun hän oli valloittamassa Sionin vuorilinnaa, hän voittaa ne sokeat ja ontuvat, joita Daavid vihaa. Huomaatko? Hän voittaa ne sokeat ja ontuvat, joita Daavid vihaa. Siis nythän Mefiboosetkin oli ontuva. Siis sehän on, eikö Daavidin olisi pitänyt vihata myös Mefiboosetia, koska Daavid vihasi sokeita ja ontuvia. Eli tämä Daavid on ikään kuin Jumalan asemassa tässä, ja Jumala yhä vihaa sokeita ja kontuvia. Mä puhun nyt hengellisesti sokeita ja hengellisesti kontuvia. Hän vihaa lihallisuutta, hän vihaa syntiä. Miksi Mefiboset sai aterioida kuninkaan pöydässä? Siksi, koska hän turvasi siihen liittoon, jonka Joonatan ja Daavid oli tehnyt. Mekin turvaamme liittoon, jonka Jeesus on tehnyt. Ja sen takia meillä on oikeus mennä kuninkaan pöytään. Muuten näin meidän lihamme puolesta, niin Daavid ja Jumala yhä vihaa sokeita ja ontuvia. Jumala yhä vihaa kaikkea syntiä. Hän vihaa syntisiä ihmisiä, jotka vastustavat häntä. Mutta armotalouskauden aikana hänen rakkautensa, hänen armonsa on yhä uudelleen ja uudelleen lähettänyt uskovia ihmisiä herättämään ihmisiä, jotka elävät syvällä synnissä. Missä vain on syntiä, siellä on Jumalan viha. Ja missä vain on syntiä, niin syntinen ihminen ei pysty ottamaan Jumalan rakkautta ja Jumalan armoa vastaan. Ja tämän tähden on Kristus, joka tarjoaa tämän tien ja tämän oven ja tämän armon. Jokainen, joka ottaa vastaan Kristuksen, ottaa vastaan liiton. Joka ottaa vastaan liiton, ottaa vastaan Jumalan armo ja Jumalan rakkauden. Se on ainoa mahdollisuus. Meidän uusi asemamme Kristuksessa on yhtä kuin meidän syntimme on kokonaan poistettu. Ja tämä tarkoittaa meidän sisäistä uutta luomustamme, sisäistä hengellistä ihmistämme. Täällä sanotaan Galattalaiskirjeessä näin. Mä vaan lyhyesti tuon muutama ajatuksen. Mutta minä sanon, niin kauan kuin perillinen on alaikäinen, ei hän missään kohde eroa orjasta, vaikka hän onkin kaiken herra. Vaan hän on holhoojien ja huoneenhaltijoiden alainen isän määräämään aikaan asti. Samoin mekin, kun olimme alaikäisiä, kun ennen kuin me tulimme uskoon, me olimme alaikäisiä. Ennen kuin Mefiboset pääsi Daavidin pöytään ja sai Daavidilta armon, hän oli alaikäinen, hän oli orjuutettu maailman alkeisvoimien alle. Hän näki itsensä koiran raatona. Jos me näemme vielä uskovina itsemme, pääosin koiran raatona, mekin ollaan orjuutettuna alkeisvoimien alle. Ja voimakkain alkeisvoima, mikä Raamattu esittää meille, on sielun vihollinen. Ja se on se alkeisvoima, joka tulee ja syyttää meitä. Sinä olet koiran raato. Sinä lankeet yhä uudelleen ja uudelleen. Sinusta ei ole mihinkään. Sä oot niin monta kertaa langennut. Ei kannata enää yrittää. Tätä se tuottaa alkeisvoima. Ja jos ihminen näkee itsensä koiran raatona, hän on yhä holhoojien ja huoneenhaltijoiden alainen isän määräämään aikaan asti. Mutta kun aika oli täytetty, lähetti Jumala poikansa vaimosta syntyneen, lainalaiseksi syntyneen, lunastamaan lainalaiset, että me pääsimme lapsen asemaan. Nyt monet vaikka ovat uudesti syntyneet ja päässeet uudesti syntymän kautta lapsen asemaan, he eivät ole vielä ymmärryksen ja uskon kautta päässeet lapsen asemaan. Vaan ne, jotka näkevät itsensä vielä koiran raatoina, ovat vielä lain alla. Mutta ne, jotka näkevät, että minä olen nyt Jumalan lapsi, mun ei ole enää pakko tehdä syntiä, mä en ole enää koiran raato, koiran raato tekee syntiä, mä oon Jumalan lapsi, mä en enää tee syntiä, hän on päässyt lapsen asemaan. Ymmärrätkö tätä neuvoa? On siis kysymys siitä, millaisena sinä näet itsesi. Ja tämä on erittäin tärkeä asia. Kyllä meistä tämä koiran raato on, niin kuin mä sanoin, että meidän täytyy naulita se vain ristille joka ikinen päivä. Tuomita itsessämme olevat koiran kujeet. Oliko hyvin sanottu? Okei.
Eli nyt tämä Matteuksen evankeliumin 9. luku, mä haluan tuoda vielä joitakin ajatuksia nimittäin tähän Jumalan lapsen uuteen asemaan, kun meistä on poistettu synnit, niin syntien anteeksi saamiseen liittyy aina kokonaisvaltainen parantuminen. Se tulee meissä eri aikaan esiin ja näkyviin, mutta se liittyy siihen. Hän astui veneeseen, meni jälleen toiselle rannalle ja tuli omaan kaupunkiinsa ja katsoi. Hänen tykönsä tuotiin halvattu mies, joka makasi vuoteella. Kun Jeesus näki hänen uskonsa, sanoi hän halvatulle, poikani, ole turvallisella mielellä, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Häntä kantoi 4 miestä. Onko muuten kysynyt, tiedättekö minkä nimiset miehet nämä olivat, jotka kantoi nämä 4 miestä? Kuka tietää? Olemmeinen sanonut. Joo. Eno. Aha. Usko, Urho, Arvo ja Taisto. Oot sanonut jo. Muistaakseni sanoisin. Okei. Okay. Ja tämä kaveri, jota ne kantoi, oli nimeltään Toivo. Ja katso, muutamat kirjanoppineet sanovat mielessään tämän pilkkaa Jumalaa. Mutta Jeesus ymmärsi heidän ajatuksia ja sanoi, miksi te ajattelette pahaa sydämessäni. Sillä kumpi on helpompaa, sanoako sinun syntesi annetaan sinulle anteeksi vai sanoa nouse ja käy. Mutta tietääkseni, että ihmisen pojalla on valta maan päällä antaa syntejä anteeksi, hän sanoi halvatulle, nouse, ota vuoteesi ja mene kotiin. Toisin sanoen, tämä fyysinen paraneminen oli ulkoinen todistus siitä, että tämä mies oli saanut syntinsä anteeksi. Tietääksenne, että ihmisen pojalla on valta maan päällä antaa syntejä anteeksi, niin hän sanoi halvatulle, nouse, ota vuoteesi ja mene kotiin. Jeesus usein, kun hän kohtasi siellä ihmisiä, niin hän sanoi ja pyrki tekemään heidät kokonaan terveeksi. Ja se oli hänen pyrkimyksensä kaikissa näissä tilanteissa. Täällä esimerkiksi on tilanne, missä Johanneksen evankeliumin 7. luku puhuu siitä, kuinka hän teki koko ihmisen terveeksi sapattina. Ja Luukas 17 ja 19 sanoo vielä näin. Mä otan yhden kohdan vielä, koska se on tärkeä. Nimittäin Jeesus sanoo täällä sille yhdelle samarialaiselle, jonka hän oli parantanut näin. Nouse ja mene, sinun uskosi on sinut pelastanut. Englanninkielinen käännös sanoo näin, sinun uskosi on tehnyt sinut kokonaan terveeksi. Kokonaan terveeksi. Tämä on muuten tosi tärkeä asia oivaltaa, nimittäin kun sinun on tullut uusi sisäinen ihminen, se on nyt jo kokonaan terve. Ajattelepa tätä. Monta kertaa on niin, että kun me ajatellaan, että voi että mä oon haavoitettu ihminen, mä olen lapsuudesta asti kokenut niin paljon pahaa ja mä olen haavoitettu, mä olen sen takia niin, en ole päässyt uskoelämässäni eteenpäin, mulla on niin paljon syyllisyyttä, mulla on niin paljon häpeä. Tämä saattaa olla ihmisen identiteetti. Ja huomaa, että silloin tämä ihminen ei näe itsensä Jumalan lapsena, hän näkee itsensä koiran raadot. Koska koiran raadot on haavoitettuja. Ja yhdenkään uskovan ei tarvi olla koiran raato. Jos uskova näkee, että hänellä on uusi sisäinen luomus, joka on jo terve, niin silloin hän alkaa oivaltaa, että hyvänen aika. Eihän mun tarvi koko aika tuoda muistella niitä vanhoja haavoja, niin kuin eräs ihminen sanoi mulle kerran, että meidän ihmisen täytyy olla haava-arkeologeja. Mä ajattelin, että ei totisesti tarvi olla haava-arkeologeja. Että jos Jumalan henki ei nosta meidän sisimmästä esiin jotakin, mitä hän haluaa parantaa, niin miksi me lähettäisiin kaivelemaan enää niitä? Ja meille tuli väittely tämän henkilön kanssa, eikä me enää sitten pystytty keskustelemaan. Ja tilanteet ovat ystävät tällaisia. Ja tässä me nähdään kuitenkin, että Jeesus näki nämä 4 miestä. Ja sen henkilön, joka oli siinä vuoteella, hän näki heidän uskonsa. Se heidän uskonsa, he uskoivat niin voimakkaasti siihen, että Jeesus pystyi auttamaan heitä, että he näkivät paljon vaivaa sen asian eteen. Ja nyt on myös niin ystävää, että jos me haluamme parantua, Jumala joskus haluaa, että me ahkeroitsemme löytääksemme läheisen yhteyden hänen kanssaan, jotta hän voisi parantaa meidät. Ja sen takia Jeesus näki heidän uskonsa ja antoi tunnustuksen siitä.
Vielä yksi asia on tämä ja tärkeä on se, että kun meillä on uusi asema Kristuksessa ja meidän synnit on poistettu, siihen liittyy täydellinen vapautuminen pahoista hengistä. Siis sinun sisäinen uusi ihmisesi, siinä ei ole, sen jälkeen kun se on uudesti syntynyt, yhtään pahaa henkeä, se on täysin vapaa. Liha on eri juttu, mutta tämä sisäinen ihminen eli henki, se on täysin vapaa pahoista hengistä. Ja sen takia sinulla on valta sanoa synnille ei. Ja tämä on todella tärkeä asia. Niin monet ihmiset sanoo että tällä tavalla näin, että en minä pysty pääsemään siitä ja siitä riippuvuudesta eroon. Ja en minä. Ja monet ajattelee, että ne on niin kuin Mefiboset. Kun ihminen näkee, en minä pysty, mä oon koiraraato. Mä onnun vaan ja se on mun identiteetti, niin mä vaan onnun tätä uskonelämää eteenpäin. Ihminen katsoo itseään koiraraatona. On niin tärkeää, että me opitaan näkemään itsemme Jumalan lapsena. Jos minä näen itseni Jumalan lapsena, että ei mun tarvi enää tehdä syntiä, vaan Jumalan lapsi. Mä aterioin kuninkaan pöydässä. Miksi ihmeessä ei sinne tuoda kurasia kenkiä tai kurasia vaatteita kuninkaan pöytään? Mä rupean ajattelemaan, että hei, mä oon Jumalan lapsi, mä haluan varjella itseäni. Mä olen arvokas, mun elämälläni on arvoa. Ja jos ihminen näkee, että hänen elämällään arvoa, niin hän alkaa arvostamaan itseään. Ja kun ihminen alkaa arvostamaan itseään, niin hän ei enää halua vahingoittaa itseään eikä muita. Tässä se menee. Ja jos ihminen ajattelee, että mä oon surkea kuria, mä olen kerran eräs henkilö, joka ajatteli itsestään, että mä oon surkea kuria, niin hän, me oltiin T-tuvassa, niin hän hakkas päätänsä seinään humalapäissään siellä ja oli täynnä tuskaa. Ja näki siitä ihmisestä sen, että hän ei arvostanut itseänsä yhtään. Ja hän ei ollut saanut toiselta ihmiseltä yhtään arvostusta. Ja sen takia mä uskon, että meidän uskovien kannattaisi oppia ja opetella kehumaan toinen toisiaan. Että oikein todella aina, että voi että sulla on kauniit sangat tuossa silmällä, että ne on niin hienot, ne hivelee mun silmiäni. Ja olla rehellinen, mutta rohkaista ja kehua. Aika paljon tulee uskovilta moitteita. Ihan saarnamiehillekin. Ja tulee välillä, mullekin sieltä tulee sähköpostia. Ja siinäkin saarnasit aivan kierroon. Ja siinäkin on aivan väärin saarnat. Ei tolla tavalla voi Raamattua tulkita. Ja tämmöistä tulee. Ja kyllä saarnamiehetkin joskus tarvii rohkaisua. Mutta silloin, jos ei tule yhtään rohkaisua, täytyy mennä vaan sinne turvapaikkaan. Jeesuksen voi kuulla, Herra, menikö se huonosti vai hyvin? Mä oon muuten huomannut sen, että kun menee Herran eteen, niin ei ole koskaan käynyt näin, että kun menee Herran eteen, että Herra, että miten se homma meni, niin Herra olisi sanonut, että kuule, sä oot niin surkea, että ei tuommoista voi käyttää enää. Mä oon jo pitkään ajatellut, että mä annan sulle potkut, palaan takaisin entisiin hommiin. Ei ikinä hän ole masentanut, kun on ollut rukouksessa. Hän aina rohkaisee, hän aina kehuu, hän aina nostaa. Ja sen takia on niin tärkeää, että me löydämme turvapaikan Kristuksessa. Jos joku tulee ja loukkaa sua, ja joku tulee ja tölväsee sua ja moittii sua, niin sulla on turvapaikka Kristuksessa, se on tosi tärkeää. Vielä pari ajatusta loppuun meidän päivittäisestä tilastamme Kristuksessa. Nimittäin David sanoi myös näin, että autuaa ne, joiden synnit on peitetty. Nyt äsken me puhuttiin meidän asemasta Kristuksessa, joka on se, että meidän synnit on kokonaan poistettu. Sinun sisäisen ihmisen synnit, sillä ei ole syntejä. Mutta nyt me puhutaan ulkoisesta ihmisestä, meidän lihasta. Ja sen takia täällä sanotaan näin, että jos sä haluat olla tuplasti autuas, ensin me ollaan autuaita, ylionnellisia sen tähden, koska meillä ei ole enää syntiä meidän sisäisen ihmisen synnittömyyden ja puhtauden tähden. Mutta jos sä haluat tupla autuuden, niin sitten meidän täytyy vielä Jumalan hengen avulla peittää meidän lihamme synnit ja kuolettaa meidän lihamme pukeutumalla koko sota-asuun täyttymällä pyhällä hengellä joka päivä. Ja kun me täytetään pyhällä hengellä, niin pyhä henki tulee ja kuolettaa sinun lihasi ja peittää sinun syntisi. Ja tässä tulee tämä tupla-autuus. Kuka haluaa tupla-autuun? Ei kukaan nostanut. Jos et olisi nostanut kättä, niin mä olisin pitänyt sulle vakavan puhuttelun tämän jälkeen, että nyt on jotain pahasti pielessä. Niin tai sitten voi olla tietenkin. Joo, aivan. Hosean kirjassa sanotaan tällä tavalla näin.
heidän tekonsa eivät salli heidän kääntyä Jumalansa puoleen, sillä haureuden henki on heidän sisimmässänsä, eivätkä he tunne Herraa. Ja nyt mä haluan yhden erittäin tärkeän pointin tähän loppuun vielä kertoa, ja se on se, että nyt kun Jumala katsoo ja näkee sinut uutena luomuksena, hän katsoo sun syntiesi, sun lihasoitteen. Hän katsoo sinne sisällä olevaa kultaa. Hän näkee vain sen kullan. Ja nyt on ongelmana se, että jos minä en näe itsessäni olevaa kultaa ollenkaan, minä näen vain itsessäni olevan koiranraadon, silloin mulla on väärä kuva itsestäni ja Jumalasta. Ja nyt sitten Jumala katsoo minussa olevaa kultaa koko aika, ja jos minä elän jossakin synnissä, niin vihollinen sitoo mua niin paljon, että mulla ei ole valoa, riittävästi valoa eikä tahdon voimaa ottaa vastaan Jumalan armoa. Jumala haluaa antaa armoansa koko aika. Hänen armonsa on kuin virta, joka pyrkii koko aika täyttämään sua. Mutta jos meidän elämässämme on syntiä, niin silloin, niin kuin tässä sanottiin, heidän tekonsa eivät salli heidän kääntyä Jumalan puoleen. Ja tämä on se ongelma. Ongelma ei ole Jumalan puolella, koska Jumala haluaa, sä oot ikään kuin, en sano kultasateen, en sano, mennä litsahtaa, mutta hän just vedettyä takaisin. Ja tämä on just se, että, mutta Jumalan siunauksien alla ja ongelma on vaan se, että ongelma on meidän ihmisten puolella. Jos meillä on joku tietoinen synti elämässä, niin se tietoinen syyllisyys ja häpeä estää meitä kääntymästä Jumalan puoleen ja ottamasta Jumalan armoa vastaan. Meidän täytyy hylätä se synti, tehdä parannus, ja sen jälkeen meillä on välittömästi oikeus ottaa Jumalan siunaus vastaan. Ja siihen tulee myös se rohkeus. Eli valvomattomuus poistaa syntipeitteen ja antaa lihalle voimaa, ja jos me emme valvo tilaa, jos me emme täyty pyhällä hengellä, me emme valvo tilaamme, niin se saa aikaan sen, että syntipeite poistuu, synti astuu meissä esiin, ja sen jälkeen me ei voida ottaa Jumalan armoa vastaan. Meille tulee ikään kuin sateen suoja pään päälle, ja kaikkialla sataa Jumalan armoa, mutta meillä on sateen suoja päällä sen synnin tähden. Eli tämä on meidän päivittäinen tilamme Kristuksessa, jossa täytyy pyhällä hengellä, sun syntis peitetään. Sun lihas kuoletetaan, sinä voit ottaa armoa vastaan, olla armon virrassa. Ja tämä on kaksinkertainen autuus. Ja sen takia, oliko siellä vielä yksi? On vielä yksi. Mutta lupaan teille jo yhtään enempää tämän jälkeen. Eli nyt sitten, jos meillä on asenne, että minä haluan elää elämääni parannuksessa, niin se saa aikaan sen, että sinun sisälläsi oleva valo astuu esiin. Sinun sisälläsi on valo, joka Jumala haluaa tuoda esiin yhä uudelleen ja uudelleen joka päivä. Meidän velvollisuutemme on tuoda valo esiin, ei koiranraatoa. Kyllähän me voidaan aina, kun uskovat tappelee keskenään, niin siinä on kaksi koiranraatoa napit vastattuna. Uskotko tämän? Nyt en ole varma, minkälainen suhtautuminen tulee. Te olette maailman valo. Ei voi ylhäällä vuorella oleva kaupunki olla kätkössä. Eikä lamppua sytytetä ja panna vakanalle, vaan lampun jalkaan. Ja niin se loistaa kaikille huoneessa oleville. Niin loistakoon teidän valonne ihmisten edessä, että he näkisivät teidän hyvät tekonne ja ylistäisivät teidän isän, joka on taivas. Ei lamppua sytytetä ja panna vakan alle. Nyt jos me emme ole täynnä pyhää henkeä, lamppu on vakan alla. Itse asiassa tämä meidän sisäinen ihmisemme ja sisäisen ihmisemme valo on lihan pimennossa. Tarvitaan hengen kuolettava voima ja lamppu tulee esiin. Ja nyt ruvetaan taas kaivaa lamppuja esiin sieltä. Ja minä lopetan tässä tähän näin ja noustaan ystävät ylös.